Hei, mun nimi on Taava Hakala ja mä olen vieraileva ohjaaja Seinäjoen kaupunginteatterissa. Mä olen tehnyt tänne seitsemännen portaan enkelin, joka on Francis McCourtin oma elämänkertaa perustuva näytelmä. Esityksen muoto on hyvin vanhanaikainen, mutta sitä ei kannata säikähtää tätä vanhanaikaisuussanaa. Siinä kerrotaan katsojalle suoraan tarinaa ja päähenkilö Frank, ihana Topi Kohonen, teatterin uusi kasvo esittää sitä todella hienosti ja kertoo sinulle, juuri sinulle, oikeastaan pienin keinoin suuren tarinan. Perinteisestä teatterista ei voi oikein puhua, vaan niin kutsutusta teatterileikistä, eli näyttelijät loistavat erilaisissa roolihahmoissa, vaikka he eivät vaihtele vaatteita. Eli pysytään samassa tilassa ja saman näköisenä, mutta se vaatii näyttelijöiltä paljon ja myöskin sitten se ruokkii mun mielestä katsojan mielikuvitusta. Miten mä näen tuon isompana kuin miten se on tehty. Ja ohjaajalle tällainen teatterileikki on oikeastaan se hellii, se on terapeuttista, koska se on useasti semmoista yksinkin puurtamista katsomossa ja sitten kun tulee tuommoinen työryhmä, joka lähtee tekemään sitä yhdessä, niin täytyy sanoa, että ikävä tulee tätä prokkista.